Oppitunti 1. Ainutlaatuisia kokemuksia. Uskomaton kaupunki. Vau, sen on täytynyt olla ainutlaatuinen kokemus. Se todella oli. Arkkitehtuuri ja kulttuuri olivat erilaisia, mitä olen nähnyt. Onko vierailustasi jotain muuta mainitsemisen arvoista? Kyllä, paikallinen keittiö oli kohokohta, kokeilin upeita ruokia. Se kuulostaa herkulliselta. Ruoka on niin tärkeä osa matkustamista. Täysin. Se antaa sinulle makua paikallisesta kulttuurista. Tapasitko mielenkiintoisia ihmisiä siellä ollessasi? Kyllä, sain hyviä ystäviä, jotka esittelivät minua. Se on upeaa. Sellaiset yhteydet tekevät matkoista ikimuistoisia. Oppitunti 2. Iloisia hetkiä. Oli mahtavaa hauskaa. Monet ihmiset alkoivat tuijottaa meitä ihmetellen, miksi olimme niin onnellisia. Kuulostaa iloiselta kokemukselta. Mitä sinä teit? Tanssimme vain puistossa, tunsimme olomme huolettomaksi ja eläviksi. Voin kuvitella. Sellainen onnen levittäminen voi piristää kenen tahansa päivää. Täsmälleen. Emme välittäneet katsojista, nautimme vain hetkestä. Se on henki. Joskus täytyy vain päästää irti ja pitää hauskaa. Kyllä. Se muistutti minua ilon omaksumisen tärkeydestä jokapäiväisessä elämässä. Olen täysin samaa mieltä. Nuo spontaanit hetket ovat usein ikimuistoisimpia. Suunnitellaan lisää tällaisia hauskoja retkiä. Haluaisin luoda lisää muistoja. Oppitunti 3. Jännittäviä matkoja. No, entä sinä? Oletko ollut jännittävillä matkoilla viime aikoina? Kyllä, itse asiassa. Palasin juuri viikonloppumatkalta vuoristoon. Se kuulostaa hämmästyttävältä. Mitä teit siellä? Kävelimme kauniilla poluilla ja nautimme henkeä salpaavista näkymistä. Vaa. Luonnolla on sellainen tapa virkistää henkeä. Se todella tekee. Tunsin oloni niin virkeäksi ulkona vietetyn ajan jälkeen. Oletko kokeillut paikallista ruokaa siellä ollessasi? Kyllä, löysimme viihtyisän kahvilan, jossa tarjoillaan herkullisia kotitekoisia piirakoita. Se kuulostaa ihanalta. Rakastan paikallisen keittiön löytämistä matkoilla. Oppitunti 4. Sandaalien kestävyys. Kun ostat sandaaleja, älä unohda tarkistaa kestävyyttä. Se on hyvä pointti. Usein unohdan tämän näkökohdan. Kyllä, varsinkin jos aiot käyttää niitä ulkoiluun. Täsmälleen. Haluan jotain, joka kestää hieman kulumista. Oletko löytänyt merkkejä, joiden kestävyyteen luotat? Olen kuullut muutamista merkeistä hyvää, mutta tutkin edelleen. Tutkimiseen kannattaa varata aikaa ennen ostoa. Ehdottomasti. En halua päätyä sandaaleihin, jotka hajoavat nopeasti. Katsotaanpa arvosteluja yhdessä, jotka voivat auttaa rajaamaan valintojamme. Oppitunti 5. Innovatiiviset tuotteet. Opin äskettäin kierrätysmateriaaleista valmistetuista tuotteista. Se kuulostaa erittäin innovatiiviselta. Millaisista tuotteista puhumme? Esimerkiksi siellä on yritys,
joka valmistaa sandaaleja kierrätysmuovista. Se on mielenkiintoista. Pidän siitä, kun brändit keskittyvät kestävyyteen. Kyllä, on hienoa nähdä, kuinka luovuus voi johtaa ympäristöystävällisiin ratkaisuihin. Olen samaa mieltä. Se osoittaa, että voimme vähentää jätettä samalla kun nautimme laadukkaista tuotteista. Täsmälleen. Lisäksi näiden yritysten tukeminen rohkaisee lisää innovaatioita. Pidetään silmällä samanlaisia tuotteita tehdessämme ostoksia. Ehdottomasti. Jokainen pieni askel on tärkeä kohti kestävämpää tulevaisuutta. Oppitunti 6. Maapähkinävoin innovaatiot. Oletko kuullut maapähkinävoita tunnetusta tuotteesta? Kyllä. Se on monien klassinen suosikki. Mitä mielenkiintoista siinä on? Se ei ole vain maapähkinävoita, sitä käytetään myös sadoissa muissa tuotteissa. Todella. Kuten minkälaisia tuotteita? Esimerkiksi Carver-niminen tiedemies löysi tapoja tuottaa muovia maapähkinöistä. Se on kiehtovaa. En tiennytkään, että maapähkinät voivat olla niin monipuolisia. Kyllä, on hämmästyttävää, kuinka yksi ainesosa voi johtaa niin moniin innovaatioihin. Se todella korostaa luovan ajattelun merkitystä tieteessä. Täysin. Rakastan oppia siitä, kuinka jokapäiväisillä esineillä voi olla laajempia vaikutuksia. Oppitunti 7. Matkailukohteita. Suunnittelen matkaa ensi kuussa. Se kuulostaa jännittävältä. Mitkä ovat sinun täytyy nähdä nähtävyydet tällä seikkailulla? Haluan ehdottomasti käydä historiallisissa maamerkeissä ja museoissa. Se on loistava valinta. Heillä on usein paljon kulttuuria ja historiaa. Kyllä, ja odotan myös innolla paikallista ruokaa. Ruoka on tärkeä osa uuden paikan kokemista. Täsmälleen. Haluan uppoutua paikalliseen kulttuuriin mahdollisimman paljon. Oletko tehnyt erityisiä suunnitelmia ruualle, jota haluat kokeilla? Olen kuullut, että katuruoka on uskomatonta. Haluan maistella kaikkea. Oppitunti 8. Terveys ja lääkitys. Lukuun ottamatta niitä, jotka lääkäri antaa sinulle, lääkkeet ovat vain huonoja uutisia. Se on vahva väite. Mitä tarkoitat sillä? Uskon, että monilla reseptivapailla lääkkeillä voi olla sivuvaikutuksia. Se on totta. On aina tärkeää punnita riskit ja hyödyt. Täsmälleen. Keskityn mieluummin luonnonhoitoihin, jos mahdollista. Ymmärrän. Kokonaisvaltainen lähestymistapa voi joskus olla hyödyllisempi. Kyllä. Kyse on tasapainon löytämisestä ja kehon kuuntelemisesta. Olen samaa mieltä. On erittäin tärkeää pysyä ajan tasalla siitä, mitä laitamme kehoomme. Jatketaan yhdessä terveellisempien vaihtoehtojen tutkimista. Oppitunti 9. Ruusut ja niiden vetovoima. Useimmat ihmiset pitävät ruusuista, ne on niin klassinen kukka. Kyllä, ne ovat. Ruusut kasvavat pensaissa ja niitä on niin monissa väreissä. Täsmälleen. Jokaisella värillä on oma merkityksensä, mikä tekee niistä entistä erikoisempia. Rakastan myös niiden tuoksua. Tuoksu on yksinkertaisesti kiehtova. Kyllä. Ne voivat kirkastaa mitä tahansa huonetta ja kohottaa mielialaa välittömästi. Onko sinulla suosikki ruusulaji?
Pidän todella klassisista punaisista ruusuista, ne symboloivat rakkautta ja intohimoa. Olen osittain keltaisia ruusuja kohtaan, ne edustavat ystävyyttä ja iloa. Kauniita valintoja molemmat. Ruusuilla on todellakin tapa ilmaista tunteita. Oppitunti 10. Täydellinen piknikpäivä. Kyllä, se on täydellinen piknikille puistossa. Olen samaa mieltä. Sää on juuri sopiva ja maisemat kauniit. On hieno päivä nauttia ulkoilusta ja rentoutua. Täysin. Onko sinulla mielessä suosikkipiknikpaikka? Järven rannalla on ihana alue, joka on aina rauhallinen. Tuo kuulostaa ihanteelliselta. Rakastan olla lähellä vettä samalla kun nautin aterian. Kyllä, ja voimme tuoda välipaloja ja peiton istua varten. Täydellinen. En malta odottaa, että saan pakata meille herkullisia herkkuja. Tehdään siitä tänä viikonloppuna. Odotan sitä todella innolla. Oppitunti 11. Vaikuttava tuote. Kuulostaa vaikuttavalta, että olet työskennellyt tämän parissa kuukausia. Kyllä, olen panostanut siihen paljon. Mitä mieltä olet tuotteesta? Olen utelias. Mistä tuotteesta oikein on kyse? Se on uusi sovellus, joka on suunniteltu auttamaan ihmisiä hallitsemaan aikaansa paremmin. Se kuulostaa hyödylliseltä. Ajanhallinta on niin tärkeä taito. Täysin. Sillä voi olla suuri ero tuottavuudessa. Miten sovellus toimii? Siinä on muokattavissa olevat aikataulut ja muistutukset, jotta käyttäjät pysyvät ajan tasalla. Kuulostaa upealta työkalulta. Näen monien hyötyvän siitä. Oppitunti 12. Asiakaspalvelu. Olen vaikuttunut asiakaspalvelustasi. Milloin voin kirjautua sisään? Kiitos. Voit kirjautua sisään kello 15 alkaen. Se on täydellinen. Arvostan joustavuutta. Haluamme varmistaa vieraillemme sujuvan kokemuksen. Se on ehdottomasti havaittavissa. Onko sinulla suosituksia lähellä olevista nähtävyyksistä? Kyllä, vain lyhyen kävelymatkan päässä on useita hienoja paikkoja. Hienoa. Varmistan, että tutkin niitä vierailuni aikana. Voin toimittaa sinulle kartan ja esitteitä, jos haluat. Se olisi upeaa. Kiitos avustasi. Oppitunti 13. Ostoslista. Haluaisin ostaa pullon sentrumia ja 2 hammasharjaa. Varma. Centrum on loistava valinta päivittäisiin vitamiineihin. Kyllä, olen kuullut sen parantavan yleistä terveyttä. Se tekee. Ja hammasharjat ovat välttämättömiä hyvän suuhygienian kannalta. Täysin. Onko sinulla jokin tietty merkki hammasharjoille? Pidän yleensä pehmeistä harjaksista hellävaraisempaan puhdistukseen. Se kuulostaa hyvältä. Otan myös sen vaihtoehdon vastaan. Hieno valinta. Mennään terveyskäytävään nappaamaan nämä tavarat. Täydellinen. Arvostan apuasi ostosten tekemisessä. Oppitunti 14. Matkan suunnittelu. Käytän yleensä suosittua matkailusivustoa, heillä on laaja valikoima vaihtoehtoja. Se on fiksu valinta. On hyvä, että on erilaisia vertailuvaihtoehtoja.
Täsmälleen. Pidän siitä, että voin suodattaa tuloksia mieltymysteni perusteella. Kyllä, se helpottaa täydellisen paikan löytämistä. Oletko aiemmin varannut matkoja kyseisen sivuston kautta? Olen löytänyt upeita lento- ja hotellitarjouksia. Se on mahtavaa. Täytyy ehdottomasti käydä katsomassa seuraavaa matkaa varten. Sinun pitäisi. Se voi säästää sekä aikaa että rahaa. Kiitos suosituksesta. Suunnittelen innolla seuraavaa seikkailuani. Oppitunti 15. Juna-aikataulu. Selvä, anna minun tarkistaa juna-aikataulut puolestasi. Yksi hetki. Kiitos. Arvostan apuasi tässä. Ei hätää. On tärkeää tietää ajat. Kyllä, haluan varmistaa, että pääsen junaan ajoissa. Näyttää siltä, että seuraava juna saapuu noin 15 minuutin kuluttua. Se on täydellinen. Minulla on juuri tarpeeksi aikaa juoda kahvia. Hienoa. Onko sinulla suosikki kahvila lähistöllä? Kyllä, nurkan takana on yksi, jota rakastan. Mukava. Voit nauttia nopean juoman ennen matkaa. Oppitunti 16. Evoluutiokeskustelu. Uskomme, että vaikka vahvimpien selveytyminen voi olla hyvä työkuvaus evoluutioprosessista. On myös tärkeää harkita lajien välistä yhteistyötä. Täysin. On kiehtovaa, miten yhteistyö voi johtaa molemminpuolisiin hyötyihin. Kyllä, jotkut lajit viihtyvät kumppanuuksien kautta, eivät vain kilpailun kautta. Täsmälleen. Se osoittaa, että evoluutio on monimutkaisempaa kuin usein ajattelemme. Mitä esimerkkejä yhteistyöstä luonnossa olet kuullut? No, mehiläisillä ja kukilla on symbioottinen suhde, joka hyödyttää molempia. Se on loistava esimerkki. Luonto todella opettaa meille tasapainoa. Ehdottomasti. Tämän dynamiikan ymmärtäminen voi muuttaa tapaamme nähdä selveytymisen. Oppitunti 17. Mukavuusalueelta poistuminen. Tuo kuulostaa toteutettavissa olevalta. Miten voin astua pois mukavuusalueeltani? On monia tapoja. Pienestä aloittaminen voi olla hyvä lähestymistapa. Kyllä, uskon, että uusien toimintojen kokeileminen auttaisi. Täsmälleen. Jopa yksinkertaisista asioista, kuten uudelle tunnille osallistumisesta, voi olla hyötyä. Se on hieno idea. Olen aina halunnut oppia tanssimaan. Tanssi on hauska tapa tavata uusia ihmisiä ja ilmaista itseäsi. Ehdottomasti. Etsin paikallisia tanssikursseja mukaan. Se on henki. Jokainen pieni askel voi johtaa suurempiin muutoksiin. Olen innoissani voidessani rikkoa rajojani ja katsoa, mitä tapahtuu. Oppitunti 18. Rantalentopallo. Haluaisin joskus kokeilla rantalentopalloa. Voinko liittyä seuraasi? Täysin. Se on niin hauskaa urheilua rannalla. En ole koskaan pelannut, mutta se näyttää jännittävältä. Älä huoli, se on helppo poimia ja näytän sinulle perusasiat. Se olisi hienoa. Odotan sitä innolla. Voimme suunnitella päivän, jolloin sää on kaunis ja aurinkoinen.
Täydellinen. Tuon meille välipaloja myöhemmin nautittavaksi. Se kuulostaa suunnitelmalta. Se on loistava tapa viettää päivää. En malta odottaa. Tehdään siitä pian. Oppitunti 19. Kulinaariset seikkailut. Oletko koskaan maistanut kansainvälisiä ruokia? Kyllä. Kerran minulla oli uskomaton marokkolainen tagine, jota ajattelen edelleen. Se kuulostaa hämmästyttävältä. Mikä teki siitä niin erityisen? Mausteiden sekoitus oli poissa tästä maailmasta, se oli niin maukasta. Rakastan, kun ruokalaji vie sinut sellaiselle kulinaariselle matkalle. Täsmälleen. Se on kuin maistaisi palaa toisesta kulttuurista. Nautitko myös muiden kansainvälisten ruokien kokeilemisesta? Täysin. Jokaisella keittiöllä on oma ainutlaatuinen viehätyksensä ja makunsa. Haluaisin tutustua enemmän kansainvälisiin ravintoloihin yhdessä. Oppitunti 20. Ominaisuuksien huomioiminen. Hienoa. Teen sen muistiin. Mitä muita ominaisuuksia minun pitäisi ottaa huomioon? On tärkeää ajatella toimivuutta ja käyttökokemusta. Kyllä, käytettävyys voi todella vaikuttaa siihen, kuinka tehokas jokin on. Täysin. Ominaisuuksien pitäisi parantaa käyttäjien yleistä kokemusta. Mitkä erityisominaisuudet ovat mielestäsi tärkeitä? Uskon, että mukautusvaihtoehdot ja saavutettavuus ovat ratkaisevia. Olen samaa mieltä. Ihmiset arvostavat, että he voivat muokata kokemuksiaan. Täsmälleen. Mietitään yhdessä kattava luettelo ominaisuuksista. Se kuulostaa suunnitelmalta. Olen innoissani nähdessäni, mitä saamme aikaan. Oppitunti 20. Yhdysvaltain otsikot. 1990-luvulla Yhdysvallat hallitsi sanomalehtien etusivuja. Kyllä, se oli merkittävä vuosikymmen monista syistä. Mikä jäi sinusta mieleen? Mielestäni tekniikan kehitys oli erityisen huomion arvoista. Täysin. Internetin nousu muutti niin paljon tapaamme kommunikoida. Ehdottomasti. Se vaikutti kaikkeen liiketoiminnasta henkilökohtaisiin suhteisiin. Ja älkäämme unohtako kulttuurin muutoksia, jotka tapahtuivat samaan aikaan. Oikein. Musiikki, muoti ja jopa politiikka kehittyivät nopeasti. On mielenkiintoista nähdä, kuinka nämä muutokset loivat pohjan nykypäivän yhteiskunnalle. Kyllä, historia usein muokkaa nykyisyyttämme odottamattomilla tavoilla. Oppitunti 22. Matkasuunnitelmat. Kyllä, meillä on varaus hotelliin. Se on hienoa. Kun laskeudumme, otamme kuljetuksen hotelliin, eikö niin? Täsmälleen. Se helpottaa matkustamista niin paljon, kun kaikki on järjestetty. Olen samaa mieltä. Tunnen oloni aina rennommaksi, kun tiedän, että yksityiskohdat on selvitetty. Oletko tarkistanut kuljetusten aikataulut? Kyllä, se kulkee 30 minuutin välein, joten meidän ei tarvitse odottaa kauan. Täydellinen. En malta odottaa, että pääsen asettumaan ja aloittamaan tutkimisen. Minä myös. Mikä on ensimmäinen asia, jonka haluat tehdä saapuessamme? Haluaisin tutustua paikallisiin nähtävyyksiin ja nappaamaan ruokaa. Oppitunti 23.
Ystävien saaminen. Kaikkein tärkeintä ystävystymisessä on kuunnella, mitä toinen sanoo. Täysin. Kuunteleminen osoittaa, että välität heidän ajatuksistaan ja tunteistaan. Kyllä, ja se auttaa rakentamaan vahvan perustan mille tahansa suhteelle. Minusta kysymysten esittäminen rohkaisee myös syvempään keskusteluun. Täsmälleen. Se osoittaa aitoa kiinnostusta ja auttaa sinua muodostamaan yhteyden henkilökohtaisella tasolla. Onko sinulla vinkkejä hyväksi kuuntelijaksi? Yritän aina pitää katsekontaktin ja välttää häiriötekijöitä. Se on hieno lähestymistapa. Se todella auttaa saamaan toisen tuntemaan itsensä arvostetuksi. Mielestäni tässä hetkessä läsnäolo on avainasemassa merkityksellisten ystävyyssuhteiden kehittämisessä. Oppitunti 24. Retkeilyyn valmistautuminen. Hei! Kuulin, että lähdet pian patikoimaan. Tarvitsetko apua repun löytämisessä? Kyllä. Voisin käyttää neuvoja. Mitä hyvästä repusta pitäisi etsiä? No, mukavuus on avainasemassa. Varmista, että siinä on pehmustetut olkaimet ja hyvä istuvuus. Tuossa on järkeä. En halua tuntea oloni epämukavaksi radalla. Täsmälleen. Harkitse myös kokoa, sen pitäisi mahtua kaikki olennaiset tarvikkeet olematta liian iso. Hienoja vinkkejä. Entä taskut ja lokerot? Ne ovat tärkeitä organisaatiolle, erityisesti vesipulloille ja välipaloille. Näen. Haluan valmistautua pitkälle päivälle luonnossa. Käydään yhdessä muutama kauppa läpi löytääksemme täydellisen. Oppitunti 25. Taikausko. En ole taikauskoinen, en usko taikauskoihin ollenkaan. Todella. Se on mielenkiintoista. Mikä saa sinut tuntemaan noin? Luulen, että ne perustuvat usein pelkoon eikä logiikkaan. Se on reilu pointti. Ymmärrän, kuinka jotkut saattavat pitää niitä rajoittavina. Täsmälleen. Keskityn mieluummin tosiasioihin ja todisteisiin kuin myytteihin. Se on virkistävää kuulla. Luuletko, että taikausko vaikuttaa ihmisten elämään? Joskus kyllä. Ne voivat aiheuttaa tarpeetonta ahdistusta tai vaikuttaa päätöksiin. Olen samaa mieltä. On parasta lähestyä elämää avoimella ja rationaalisella mielellä. Varmasti. Juhlitaan taikauskon kriittistä ajattelua joka päivä. Oppitunti 26. Matkan suunnittelu. Täysin. Teen listan kaikesta, mitä tarvitsemme matkalle. Se kuulostaa mahtavalta idealta. Pitäisikö meidän harkita myös majoituksen varaamista? Kyllä, ehdottomasti. On tärkeää, että majoituspaikka on järjestetty etukäteen. Olen samaa mieltä. Se auttaa meitä välttämään viime hetken stressiä. Lisäksi se antaa meille usein parempia vaihtoehtoja ja hintoja, jos varaamme aikaisin. Täsmälleen. Onko sinulla mielessäsi tiettyjä hotelleja? Olen kuullut hyvää muutamista paikoista lähellä kaupungin keskustaa. Täydellinen. Lisätään se luetteloomme ja tarkistetaan saatavuus. Olen innoissani tämän yhteisen matkan suunnittelusta. Oppitunti 27. Kiitos päivän valmistelut. Minä katan pöydän, isäni kaivertaa kalkkunan ja äitini tekee kastikkeen.
Kuulostaa ihanalta kiitospäivän perinteeltä. Se todella on. Jokaisella henkilöllä on erityinen rooli valmistelussa. Rakastan sitä, kuinka perheen perinteet tuovat kaikki yhteen lomien aikana. Kyllä, ja ruoka on aina päivän kohokohta. Mikä on lempiruokasi kiitospäivän illallisella? Täyte on suosikkini. Se on vain niin maukasta ja lohdullista. En voi vastustaa hyvää kurpitsapiirakkaa aterian jälkeen. Sama täällä. Mukaan otetaan kaikki tämän vuoden suosikkiruuamme. Oppitunti 28. Positiivinen vahvistaminen. Ehdottomasti. Ensinnäkin, ole kärsivällinen ja käytä positiivista vahvistusta. Se on hieno lähestymistapa. Se auttaa rakentamaan luottamusta muihin. Täsmälleen. Kun ihmiset tuntevat olevansa tuettuja, he todennäköisemmin paranevat. Kyllä, se luo positiivisen ympäristön kasvulle ja oppimiselle. Oletko käyttänyt tätä menetelmää työssäsi? Olen, varsinkin kun kouluttaa uusia tiimin jäseniä. Se on fiksua. Se voi muuttaa heidän kokemuksiaan suuresti. Täysin. Kaikki arvostavat kannustusta ja tunnustusta. Edistäkäämme positiivisuutta kaikessa vuorovaikutuksessamme. Oppitunti 29. Hedelmäostos. Mitä hedelmiä meidän pitäisi saada tänään? Ostetaan omenoita, banaaneja ja appelsiineja, ne ovat kaikki loistavia valintoja. Se kuulostaa täydelliseltä. Ne ovat terveellisiä ja monipuolisia välipaloihin. Kyllä, ja niitä voidaan käyttää niin monissa resepteissä. Onko sinulla suosikki tapa nauttia näistä hedelmistä? Rakastan smoothien tekemistä banaaneista ja appelsiineista, ne on niin virkistäviä. Se kuulostaa herkulliselta. Omenat sopivat hyvin välipalaksi tien päällä. Täysin. Lisäksi ne sopivat täydellisesti myös leivontaan. En malta odottaa, että pääsen nauttimaan kaikista näistä hedelmistä. Mennään torille. Oppitunti 30. Kaikkien pitäminen ajan tasalla. On tärkeää, että raportit pitävät kaikki ajan tasalla edistymisestämme. Täysin. Selkeät tiedot auttavat koko tiimiä pysymään linjassa. Mitä strategioita voimme toteuttaa varmistaaksemme, että kaikki saavat tietoa? Voisimme järjestää säännöllisiä kokouksia ja lähettää viikoittaisia päivityksiä. Se on hieno idea. Johdonmukaisuus on tehokkaan viestinnän avain. Kyllä, ja voimme käyttää digitaalisia työkaluja virtaviivaistaaksemme raportointiprosessia. Olen samaa mieltä. Teknologia voi auttaa meitä jakamaan tietoa nopeasti ja tehokkaasti. Lisäksi sen avulla tiimin jäsenet voivat esittää kysymyksiä ja antaa palautetta. Täsmälleen. Avoin viestintä edistää yhteistyötä ja luottamusta tiimissä. Oppitunti 31. Taiteelliset kiinnostuksen kohteet. Tuo kuulostaa mielenkiintoiselta. Millaisia asioita tykkäät piirtää? Pidän eniten maisemien ja luontokuvien luonnostamisesta. Vau, sen täytyy olla kaunista. Onko sinulla suosikkipaikka, josta piirrät? Kyllä, lähellä on puisto, josta on upeat näkymät, jotka inspiroivat minua. Ymmärrän, että se olisi loistava paikka luovuudelle. Täysin.
Vaihtelevat vuodenajat tarjoavat niin paljon vaihtelua. Oletko koskaan ajatellut työsi esittelyä? Minulla on. Haluaisin joskus osallistua paikalliseen taidenäyttelyyn. Se olisi loistava tilaisuus jakaa kykysi. Oppitunti 32. Tutkimuskritiikki. Dublin tutkimuksen kriitikot ovat syyttäneet sen olevan vain hallituksen inkvisitio. Se on vakava syytös. Mitkä ovat heidän tärkeimmät huolenaiheensa? Monet uskovat, että sen prosesseista puuttuu avoimuus ja oikeudenmukaisuus. Näen. Tiedustelujen kannalta on ratkaisevan tärkeää säilyttää yleisön luottamus ja uskottavuus. Täsmälleen. Ilman sitä löydöksiä ei välttämättä oteta vakavasti. Mikä voisi mielestäsi parantaa tilannetta? Selkeämpien ohjeiden täytäntöönpano ja yleisön osallistumisen salliminen voisivat auttaa. Nämä ovat hyviä ehdotuksia. Yhteisön osallistuminen on välttämätöntä. Kyllä, se edistää vastuullisuuden tunnetta prosessissa. Oppitunti 33. Boarding-passin tarkistaminen. Tiedätkö, mille portille meidän täytyy mennä? Haluan tarkistaa tarkastuskorttimme, siinä pitäisi olla tiedot. Siitä olisi apua. Haluan varmistaa, ettemme jää ilman lentoamme. On portti 12, joten meillä on vähän aikaa napata ensin välipala. Täydellinen. Voisin käyttää nopeaa purtavaa ennen kyytiin nousua. Kyllä, lähellä on kahvila, jossa tarjoillaan hyviä voileipiä. Kuulostaa mahtavalta. Mennään sinne sisäänkirjautumisen jälkeen. Täysin. Odotan innolla maukasta ateriaa ennen matkaamme. Minä myös. On aina mukavaa rentoutua hieman ennen lentämistä. Oppitunti 34. Intensiiviset harjoitukset. Ja pään harjoitukset voivat olla melko intensiivisiä. Ne voivat todella haastaa keskittymisesi ja koordinaatiosi. Ehdottomasti. Miten yleensä lähestyt heitä? Haluan aloittaa hitaasti ja lisätä sitten vaikeutta vähitellen. Se on fiksu tapa rakentaa voimaa liioittelematta. Kyllä, kehon kuunteleminen on ratkaisevan tärkeää kaikissa harjoituksissa. Oletko kokeillut jotain erityisiä pääharjoituksia, joita suosittelet? Olen huomannut, että tasapainoharjoittelu todella auttaa parantamaan yleistä vakautta. Se kuulostaa hyödylliseltä. Minun täytyy sisällyttää se rutiiniini. Oppitunti 35. Kukkafestivaali. Meillä on kukkafestivaali kaupungissani joka kevät. Se kuulostaa ihanalta. Mitä aktiviteetteja sinulla on festivaalin aikana? Siellä on kukkanäyttelyitä, musiikkiesityksiä ja paikallisia ruokamyyjiä. Se kuulostaa hämmästyttävältä. Pidän festivaaleista, joissa juhlitaan luontoa. Kyllä, se on loistava tapa tuoda yhteisö yhteen. Osallistutko johonkin tapahtumaan? Autan yleensä näyttelyiden kukka-asetelmien järjestämisessä. Se on upeaa. On varmasti palkitsevaa nähdä työsi esittelyssä. Se todella on. Ja naapurit rakastavat istuttaa pelargonioita tapahtumaa varten.